Malia. Tylen Riley Coleman. Coleman On Coleman. Tylen Riley Coleman. Ja silloin on selvää, että sinne taakse menee Powell juosten, mutta Coleman tulee hienosti. Tylen Colemanin käden voima siinä vaiheessa, kun mies ottaa kiinni, niin siihen pysähtyy myöskin Christian Powell 2 blokin välistä. Ja hyvin tulee myöskin Aki Seppälä sieltä toiselta päältä jalkoihin kiinni. Joo, se oli hyvä suoritus kyllä. Palloja perään, niin niitä ei saa päästää Porvoolta enää tekemään. Ja nyt juoksee R&B ja myöskin tämä puolustaa hienosti. Tylen Riley Coleman. Se edellinen silläkin Butsers tuli kuitenkin eteenpäin muutama jarri, mutta nyt on vähän vaikeuksia tällä hetkellä näissä aloitussyötöissä. Pirkolan snappi eli tuo aloitussyöttö menee jälleen korkeana. Ja tässä tullaan Juoksupeli, mutta ei minnekään. Se on Coleman, joka... Ei ole mitään kello käy. Vaatara Malia. Tylen Riley Coleman tietää sen myöskin. Mies, joka pelasi yliopiston jenkkifutista muun muassa University of Idahossa isojen yleisöjen edessä. Hän on tottunut pelaamaan